Mä oon tosiaan Laura Kantysalo, ja siitä kun Jori on mukana erottamassa ihmisiä kirkosta, niin meidän perhe panostaa myös tähän toiseen puoleen, että mitä tehdään sitten, kun ollaan erottu. Yksi osa ihmisen elämää on juhla. Mä toimin proseremonioissa, eli miten tehdään uskonnottomia juhlia, tai oikeastaan miten tehdään juhlia ilman uskontoa. Se on se olennainen aika monelle. Mutta varsinaisesti tässä epeopetus.fi-projektissa. Yksi kysymys, että miksi? Meillä on sellainen tilanne, että elämänkatsomustiedot opiskelijoita on liian vähän. Elämänkatsomustieto opiskelee noin 4% peruskoululaisista, ja kuitenkin uskontokuntiin kuulumattomia on noin 20%. Tässä on aika isot läpi. Toki uskontokuntiin kuulumattomia, jotka ovat esimerkiksi helluntalaisia tai muusta syystä, on loogista, että he opiskelevat sitä evankelis-luterilaista uskontoa, on joitakin, ei edes prosentteja. Mutta että meiltä puuttuu aika monta oppilasta elämänkatsomustiedon tunneilta. Ja sitten se, että mikä tähän on syy. Yksi syy on, tai ehkä tärkein syy, on virheellinen tieto. On virheellistä tietoa sekä kouluilla ja vanhemmilla. Tästä tultiin siihen tilanteeseen, että tarvittiin palvelu, joka antaa sitä oikeaa tietoa ja toisaalta auttaa sitten niissä ongelmatilanteissa. Että mitenkä tämä pitää ratkaista, tai että joku tulee auttamaan siinä, että kuinka sitä tilannetta tulkitaan. No, Pertti Pärsänen ja Timo Poranen laittoi sitten hihan heilumaan tuossa 5 vuotta sitten. Ja historia. Me ollaan noin 5 vuotta vanha toimija. Sisältö on koko ajan kehitetty. Meillä on erilaisia toimintoja. NT-blogi, Facebook, Twitter, Google+. Ja ensimmäinen kantelu on tehty heti 2009. Eli aluehallintovirastoon kannellaan kaikkein hankalimmista tai törkeimmistä tai selvimmistä tapauksista. Tai ollaan apuna siinä. Ja sitten me ollaan tehty esite-elämänkatsomustiedosta. Niitä löytyy tuota luentosalin ulkopuolelta saan mukaan. Ja myös opetushallituksen ollaan yhteydessä. Kerrotaan, että hei, minkälaista palautetta meille tulee. Ja se, mitä me voidaan tarjota. Me tarjotaan tietoa ja tukea. Meillä on tämä sivusto. Sieltä löytää itse aika laajan paketin tietoa elämänkatsomustiedosta ja muista asioista. Tietoa ja tukea saa myös puhelimella ja sähköpostilla. Eli voi soittaa ja selittää sen tilanteen. Me poimitaan sieltä sitten ne olennaiset. Tai laittaa sähköpostia, niin me laitetaan vastausta. Ehkä häntyitä lainkohtia valmiiksi, yhteystietoja, kerrottu, että mitenkä tämä asia oikeasti menee. Ja tehty juuri näitä valituksia aluehallintovirastoon. Nämä on hirveän käteviä nämä valitukset senkin takia, että kun samanlainen tilanne toistuu jossakin toisessa kunnassa, niin kun on tämä valmis viranomaispäätös, niin linkittämällä siihen aika usein jo tulee apua siihen tilanteeseen. Ja meillä on tosiaan tämä blogi, josta voi vähän lueskella asiasta vapaamuotoisemmin. Lisäksi meillä on aktiivista tiedottamista. Me seurataan mediaa, me tiedotetaan medialle. Me ollaan yhteydessä opetushallitukseen ja meillä on Facebook-sivu ja Twitter. Samalla lailla kun oli puhetta näistä projekteista, niin sitten toimitaan esimerkiksi tämmöisen vapaan tai elämänkatsomustiedon vapaasti valittavuuden puolesta, jotta saataisiin lakimuutos aikaan. Saataisiin vähän tasa-arvoisempi Suomi taas hetkeksi. Useimmat varmaan tietää, mitä ET on, eli elämänkatsomustieto. Se on monitieteellinen ja siinä on opetuksen lähtökohtana lapsen oma elämismaailma. Ei mitään, mikä tulee yläpuolelta tai ulkopuolelta. Se on uskonnottomien oma katsomusaine.
Toki sitä opiskelee myös pieniin uskonnollisiin yhteisöihin kuuluvia lapsia, mutta leimallisesti se on nimenomaan uskonnottomien katsomusaine. Ja se ei pohjaudu mihinkään yhteiskunnalliseen instituutioon tai katsomukseen. Siinä on monta asiaa. Siinä on filosofiaa, yhteiskuntatieteitä ja uskontotieteitä. Ja siinä tutustutaan kulttuureihin, koska meillähän on paljon muutakin kulttuuria kuin uskonto. Keskeiset sisällöt on aika hyvän kuuloiset. Ihmissuhteet ja moraalinen kasvu, itsetuntemus ja kulttuuri-identiteetti, yhteisö ja ihmisoikeudet, ihminen ja maailma. Näitä asioita pyöritellään ja käsitellään. Nämä on ehkä vähän tämmöitä korkeakuuloisia, eli käytännössä rakennetaan omaa elämänkatsomusta. Pohditaan eettisiä kysymyksiä, arvoja, oikeita ja väärää, sitä, että minkälainen on hyvä elämä. Opettajalla ei ole näihin vastauksia, koska niitä pohditaan. Toki se aikuinen siellä luokassa auttaa, ohjaa keskustelua, laittaa miettimään, esittää kysymyksiä. Ennen se myös tarkastellaan ympäröivää maailmaa. Ei siellä vain juoda teitä ja istuta pöydän ympärille. Siellä mietitään ihmisen paikkaa maailmassa. Aika usein käsitellään ympäristöasioita, kierrätystä, sitä, että miten me vaikutetaan mihinkin. Ja tutustutaan erilaisiin kulttuureihin ja uskontoihin. Sitten tämä kysymys, että keille tämä oppiaine on. Se on kaikille uskontokuntiin kuulumattomille koululaisille, eli peruskoululaisille ja lukiolaisille. Aikuislukiolaiset saa itse valita, vaikka kuuluisi johonkin uskonnolliseen yhdyskuntaan. Ja uskonnottomien lisäksi elämänkatsomuskielen saa valita ne pieniin uskontokuntiin kuuluvat oppilaat, joiden omaa uskontoa ei opeteta. Mutta sisältö. Sisällön mukaan se sopisi kaikille. Elämänkatsomuskielto ei siis ole ateismin opetusta tai tämmöistä tunnustuksellista uskonnottomuutta, vaan se on hyvin yleinen ja se sopisi tosiaan. Kaikilla se ei ole mahdollista. Lainsäädäntö on sinänsä hirveän yksinkertainen. Se on ensisijainen katsomusaine uskontokuntiin kuulumattomille ja sitä on järjestettävä, jos koulutuksen järjestäjän, joka siis yleensä on kunta, on poikkeuksia. Esimerkiksi Steiner-koulu on oma yksikkönsä, mutta pääsääntöisesti tavallisessa peruskoulussa opiskelevat lapset on koulutuksen järjestäjä silloin kunta. Eli jos tällä alueella on 3 tähän opetukseen oikeutettua, niin elämänkatsomustieto on järjestettävä. Niiden oppilaiden ei siis tarvitse olla samalla luokalla, samassa koulussa, tai edes kaikkien ei tarvitse osallistua elämänkatsomustiedon opetukseen. Tässä on tämä ero, tämä oikeutettua sanalaissa. Kuulostaa hirveän yksinkertaiselta tämä laki. Niin mustakin. Jostakin syystä se ei ihan mene niin. Käytännössä kouluilla ja kouluilta on paljon virheellistä tietoa. Osa rehtoreista, opettajista ei vaan tiedä, että 10 vuotta sitten on laki muuttunut. Edelleen vanhemmille saatetaan koululta antaa tietoa, että koulussa pitää olla se 3 uskonnotonta oppilasta, vaikka se on kunnassa. Voidaan sanoa, että heidän elämänkatsomustietoa ei ole pakko järjestää. Tai sitten perheitä painostetaan ja suostutellaan. Sanotaan, että lapsi kärsii siitä, jos joutuu eri ryhmään. Tai että eikö nyt voisi saada tulla sinne uskontotunnille niin kuin kaikki normaalitkin. Tai muita tämän
tapasia. Ja on tullut ilmi näitä tapauksia, missä samassa koulussa useammalle perheelle on sanottu, että meidän koulussa ei järjestä elämänkatsomus tietoa, koska te olisitte ainoat. Sitten kun perheet on löytänyt toisensa, on selvinnyt, että näitä onkin useampi perhe, jotka olisi halunnut sitä elämänkatsomustietoa. Mutta näin puhumalla on päästy tilanteeseen, että ei ole tarvinnut opettaa. Käytäntöä on myös hankalat järjestelyt. Koulukyydit saattaa mennä sillä lailla, että lapsi ei ehdikään normaaleihin koulubusseihin ja takseihin, vaan joutuu jäämään koululle odottelemaan. Opetuspaikat ei välttämättä olekaan siellä omalla koululla tutuissa luokissa, vaan lapsen täytyy siirtyä toiselle koululle. Helppohan olisi, jos taksi veisi, mutta usein pitää mennä apostolikyydillä, busseilla, myöhästyä seuraavalta matematiikan tunnilta joka viikko, tulla esille joka viikko myöhästymällä matematiikan tunnilta, että toi olikin jossakin muualla kuin meidän muiden kanssa. Saattaa tulla hyppytunteja, että uskontotunti on mulla luokalla keskellä päivää ja elämänkatsomustieto on perjantai-iltapäivänä. Ja etäopetus on, se on itse asiassa kaksipiippuinen juttu. On mahtavaa, jos etäopetuksella saadaan järjestettyä se elämänkatsomustieto sitten pikkukoululle jotenkin syrjäkylään. Mutta jos joku aine, niin elämänkatsomustieto on mun mielestä aine, joka ei etäopetukseen sovi. Tässä aineessa on niin paljon pohdittavaa, keskusteltavaa, yhdessä mietittävää, että tietokoneen avustuksella etänä on lapsen aika vaikea käydä näitä syvällisiä keskusteluja. Yksi hankaluus on myös ryhmien yhdistely. On ryhmiä isolla ikäeroilla. Samassa ryhmässä opiskelee ensimmäisellä luokalla oleva 7-vuotias, joka jossa lukee, ja varhaisteinikäinen 6-luokalle. Yritäpä siinä löytää hyvä keskustelu, josta molemmat saa jotakin. Siinä menee joko kaikki sieltä ja kalukkaan sieltä ohitte, tai sitten käsitellään hiukan pienempien asioita kuin sille 12-vuotiaalle. Kielitaito on yksi jännä juttu. Usein elämänkatsomustiedossa on aika paljon myös maahanmuuttajia, joten opettajalla on haastava tilanne, kun ne on eri ikäisiä, eri kielitaidolla olevia lapsia, joiden jokaisen opetussuunnitelmaa pitäisi seurata, tehdä mielenkiintoinen tunti, valmistella se, varsinkaan kun materiaalia ei ole ihan yhtä lailla kuin useimmissa muissa aineissa. Toisaalta, tämän asian voi ottaa myös rikkauteen. Missä muussa aineessa opettaja voi saada alle 10 oppilaan ryhmän, joka on hyvin erilaisista lapsista koostuva. Sieltä voi saada todella hyviä ja mielenkiintoisia hetkiä ja tilanteita, mutta se taitaa vaatia aika paljon vaivaa. Mutta näissä on puolesta ja puolesta. Sen lisäksi, että me puututaan tähän elämänkatsomustiedon opetukseen, me ollaan apuna myös siinä vaiheessa, kun uskontoa on kouluissa ja päiväkodeissa. Se on osa sitä meidän asiakkaiden ongelmaa. Kouluissa on aamunavauksia, ruokarukouksia, virsiä, kirkkoretkiä ja juhlien sisältö. On linjattu, että 2 säkeistöä virttä ei tee uskonnollista juhlaa, mutta siinä vaiheessa, kun niitä virsiä on useampia, ja jouluevankeliumia, ja sitä, ja tätä, ja tota. Ei se juhla ole enää sellainen, mistä on ateistisen tai uskonnottoman lapsen ja perheen helppo ja luonteva olla yhdessä muiden kanssa juhlimassa. Päiväkodissa on samanlaisia. Juhlia, pikkukirkkoja, ruokarukouksia, retkiä. Ja eihän se olisi mikään ongelma. Osa lapsista lähtee kirkkoretkelle ja osa lähtee vaikka taidennäyttelyyn. Vaan kun yleensä ja lähes poikkeuksetta
ja elämänkatsomustiedon opiskelijat tai ne, jotka eivät uskonnolliselle retkellä osallistu, niin koululla. Ne vaikka tekee niissä tehtäviä tai piirtelee tai katsoo videoita tai jotakin. Ja täytyy myöntää, että kyllä se 8-vuotias tai 10-vuotiaasta on pikkusen eri asia olla siellä tutulla koululla tekemässä jotakin liipadama-hommaa, kun lähtee retkelle. Vaikka ehkä se kirkkoretki ei olisi just se, mitä niin valitsisi, mutta se on aina retki, se on jotain muutosta arkeen, jotain erikoista. Niin tämmöisistä asioista, mutta Rosa-Merilainen puhuu varmaan enemmän näistä asioista. Mutta me puututaan myös näihin ja ollaan näiden kanssa apuna. Mutta miten? Vanhemmilta tulee kysymyksiä. Mulla soi puhelin, tulee sähköpostia. Onko totta? Ja sitten joku kysymys. Tai että voiko tosiaan mennä näin? Aika usein vastaus, että joo, ei voi mennä toi. Ja lain tulkintaa. Että mitä tämä nyt tarkoittaa tässä laissa? Ja mitenkä otetaan yhteyttä eteenpäin? Mitä voidaan tehdä, kun sanotaan tänne? Yhteydenottoja tulee myös opettajilta ja rehtoreilta. He kysyy opetusjärjestelyn ideoita, ajatuksia, vinkkejä, että mitenkä voitaisiin tehdä, mitenkä lakia pitää tulkita, voivatko he tehdä lain mukaan näin tai voi tai tällä lailla. Sitten on tämä meidän oma toiminta. Me seurataan median ja koulujen sivustoja, että mitä tulee julkisuuteen, uutisoidaan. Ja ihan vaan koulujen sivustoja, että niihin puututaan tämmöisellä hellästi. Tässä muutama viikko sitten yhden koulun sivulla oli virheellistä tietoa. Ei ollut mikään mun lähikoulu. Mä laitoin sähköpostia rehtorille ja opetustoimenjohtajalle, että hei, teillä on tämmöinen virheellinen tieto, että ette varmaan ole huomanneet. Ja se oli hyvin nopeasti korjattu sieltä asianmukaiseksi ja sain vähän muutenkin postia vielä siitä kunnasta tiedokseni. Eli me emme vain valita aluehallintovirastoon ja räksytä, vaan toimitaan myös tämmöisellä pehmeällä ja mukavalla tavalla, koska ei ole mitään järkeä tehdä riitaa silloin, kun päästään eteenpäin hyvällä keskustelulla ja hyvässä hengessä. Mutta tosiaan valitetaan tai otetaan yhteyttä ja tiedotetaan aktiivisesti siitä, että kuinka paljon on elämänkatsomustiedon opiskelijoita, onko jotain muutoksia, kaiken näköistä. Jos ollaan valitettu ja siitä on tullut hyvä päätös, niin siitä tiedotetaan. Ja valitetaan lainsäädäntöä. Tämä on ehkä se, mikä kiinnostaa. Tämä on vähän sen pienellä ehkä. Mä en lue tätä erittäin ääneen, mutta usein alkaa. Vanhemmilta tulee viestiä. Minulla on 2 lasta koulussa, siellä, tämän ikäisiä, tämmöistä ongelmaa. Mä oon poiminut tähän seuraavaan diaan hiukan näitä yleisiä pointteja. Eli tähän asti molemmat ovat kuitenkin olleet uskonnon tunnilla, koska kaikki muutkin ovat. Ryhmäpaine on valtavan suuri paine. Se on jopa meille aikuisille, saati sitten pienille koululaisille, jotka viettää sen luokan kanssa aika suuren osan päivästä. Mutta kaikki muutkin ei loppujen lopuksi ole. Kaikki vanhemmat tietää, että ei ole hyvä perus. Mutta tänä syksynä tämä perhe kuitenkin halusi muuttaa asiaan ja he ilmoittivat lapset elämänkatsomustiedon tunneille. Tässä toimittiin oikein. Elämänkatsomustieto on ilmoitusasia. Sitä ei tarvitse anoa, pyytää tai muuta tämmöistä. Uskontokuntiin kuulumaton oppilas on oikeutettu elämänkatsomustietoon ja se on järjestyttävä. Eli voi ilmoittaa kesken lukukauden, että nyt tämä lapsi siirtyy elämänkatsomustiedon opetukseen ja koulu sitten järjestää sen tavalla tai toisella. Totta kai fiksu vanhempi ei nyt ilmoita sitä, että se on tapahtunut ensi viikolla,
vaan katsotaan, että vaikka syysloman jälkeen tai joululoman jälkeen, että sitten on luonteva paikka rukata näitä järjestyksiä ja tehdä muutoksia tai seuraavassa jaksossa. Mutta että koulu ei voi sanoa niin päin, että no, katsotaan ensi vuonna. Varsinkin palautteen perusteella aika usein tämä ensi vuonna ei tule koskaan. No, näille lapsille oli ensin sanottu, että he koulu katsoi asiaan. Sitten ilmoitettu, että ei onnistu. Sitten oli sanottu, että isompi lapsi voi mennä ekaluokkalaisten kanssa koulun jälkeen opiskelemaan. Eli tullaan tähän yleiseen juttuun. Eri ryhmä, eri ikäluokka ja eri kellonaika. Se voi olla aika vaikeaa sen oppilaalle. Ja tässä on se virhe, että oppilashan pitäisi automaattisesti ohjata tähän. Täällä oli myös sitten ilmoitettu, että nuoremman kohdalla pitää erikseen anoa ensi keväänä rehtorilta. Eli sitä ei tarvitse anoa. Ja tämä yleinen kysymys. Eihän tämä voi mennä näin. Mitä teet? Joo, ei voi mennä näin. No, me vastailtiin. Tämä on itse asiassa vielä kesken oleva keissi. Mutta niin selkeä. Tämä on niin selkeät virheet. Tai virheelliset toimit koulun puolelta, että ei ole mitään epäilystä, että tämä ei hyvin päin ratkaisi. Sitten kiitetään aina itseämme tämän jälkeen. Ja mä kiitän teitä kaikkia kuulijoita ja kaikkia meidän tekijöitä. Ja kaikkia niitä, joiden lapset saa opiskella ja ennakkotietoa, koska se on olennainen asia tässä. Meillä on muutama minuuttia aikaa muutamalle kysymykselle, jos jollakulla on jotain mielempää. Kysymys koulukirjoista. Meillä on tokalla luokalla Tampereella poika. Ja mun käsitteeksi uskonnon tunnilla kyllä tehtiin ensimmäisestä luokalta tulee oppikirjat kaikkiin kouluihin. Se on varmaan aika 100%. Mutta mun käsityksen mukaan monissa Tampereenkin kouluissa, siis paljon on eteen opiskelijoita, eka- ja tokaluokkalaiset eikä edes neljäsluokkalaiset. Heillä ei ole vielä eteen kirja. Mikä tämä tilanne on valtakunnassa? Joo, mun käsitys on kanssa, että aika harvoin niitä kirjoja hankitaan. Ihan ihmeellisiä perusteita, että ei ole rahaa, mutta kuitenkin niitä ei montaa tarvittaa sitä kirjoja. Etekirja siis on olemassa ja niitä saadaan, vaikka koulu väittäisi muuta. Meidän sivulla on ihan hyvä lista eri kirjoista, mutta niitä on valitettavan vähän käytössä. Monet kirjat on tehty semmoisiksi, että niitä voidaan käyttää tässä erilaisten ryhmien kanssa. Että ei ole samalla lailla käydä tunti tunnilta niin kuin useimmissa muissa aineissa eri luokka-asteille, vaan samasta kirjasta voidaan käsitellä samaa aihetta hiukan eri lailla eri ikäisten lasten kanssa, jotka ovat siis siinä samassa ryhmässä. Eli nämä Miina ja Ville-sarja on tämmöinen, mistä on just tullut uusin kirja, eli kirjoja olisi saatavilla, mutta niitä käytetään valitettavan vähän. Joo, Timo Oinen. Onko tietoa tai kokemusta siitä sijoittuu, kun nämä ET-vastahankoiset opettajat ja koulut niin kuin enemmän maaseudulle, pienpaikkakunnille tai isoihin kaupunkiin? Onko siinä eroa? Isoissa kaupungeissa elämänkatsomustiedon opetus hoituu ihan kohtuullisen hyvin. Totta kai jopa täällä Tampereella siinä on hankaluuksia joissakin koulussa, mutta selvästi nähdään maakuntatasolla, että Pohjanmaa, Ahvenanmaa ovat teitä, mistä ET-opiskelijoita on muutamia kymmeniä, kun sitten muissa maakunnissa niitä on satoja. Eli maakuntatasolla nähdään ja myös yhteydenotoissa nähdään sitä, että ehkä sellaiset keskikokoiset kaupungit on sellaiset, missä tulee aika paljon yhteydenottoja, ehkä sen takia, että ihan pikkumaaseutukaupungeissa ei välttämättä haluta tai osata edes vaatia. Jonkin verran tulee maaseudulta yhteydenottoja ja totta kai myös isoista kaupungeista jotakin, mutta että tämmöinen pikkukaupunki on se ehkä kaikkein tyypillisin yhteydenottopaikka. Joo, tuli sitten toinen kysymys mieleen vielä tuossa. Kuinka paljon tähän elämänkatsomustietoon sisältyy tämmöistä niin kulttuuri- ja uskontomykologian opetusta?
tämän mielenkiintoisuus, koska opetussuunnitelman mukaan niitä käydään suurin piirtein samantasoisesti mun mielestä kuin uskonnon opetussuunnitelmien mukaan. Tai siis uskonnon opetuksessa käydään muita uskontoja, mutta että ehkä hyvä enemmän näitä muita mytologioita, mutta se on hyvin paljon kiinni aina opettajasta. Eli tässä aineessa, kun ei ole sitä kirjaa, jota käydään lävitse, niin on enemmän hajontaa siinä, että miten opettaja jotakin opettaa. Totta kai toive oli, että kaikki opettajat seuraisivat opetussuunnitelmaa, mutta se vähän vaihtelee.